Jees, taas vedetään ykkösellä sisään tällä kertaa Formula Center Helsingissä. Ja vieraana meillä on siis luokkakokous 1-2 ja nyt myös 3 elokuvasta tuttu Suomen Sami Hedberg, eli Sami Hedberg. Ja hei! Tervetuloa. Tervetuloa. Sä olet, kiitos. Mä olen Sami sun suuri fani. Ja pakko myöntää, että sä olet tästä luokkakokous pääosa kolmikosta niin ehdottomasti toisiksi paras. Olisiko? Onko ihan totta? Mä toivon, että näiden kavereiden niin kuin ykkösellä sisäänsuoritukset menee tänään paremmin kuin toi dialogi. Jokainen on tuonut siis yhden tempun. Sami, mennään katsoa aika sun oma. Mennään katsomaan. Niin noista. Ei siinä mitään. Mennään katsomaan. Se on täällä näin, eikö se ole? No te lähitte jo sinne. Tähän meni hyvin. Mistä on kysymys? Tässä on nyt sellainen tilanne, että oikeastaan aina kun olette käynyt ajamassa pitkän kierroksen tuolla kartingia, niin tästä näin aloitetaan siitä, että tietenkin tämä puku, niin tämä heitetään tästä näin vaan tonne noin. Tuo rekki. Rekki, mutta kuivumaan. Helppo. Se on easy. Tuo on itse asiassa niin helpoin noista. Ai siis tässä on jotain muutakin. Tässä on muuta. Sitten tietenkin tämä sun ihana pipo, mihin sä sonnustaudut. Niin, niin sanottu kypärähuppu. Joo, kypärähuppu. Tästä vaan. Tämä heitetään tuohon. Tuonne roskiin. Yes. Toi on itse asiassa vähän isompi reikä, että siinä on yleensä vähän pienempi, mutta sit täältä näin niin. Siis tää jatkuu vielä. Joo, eli tää kolmas tää putke, eli tää heitetään tästä vaan sit takaperin katsoen tonne noin ja. Siis tähän? Vai sitten tänne? Tähän näin. Tohon. Joo. Hiuspohjalle herra. Oh, se on. Sen takia mua on näin. Joo. Tää on tullut. Tää on ihan koronasta tullut. No niin. Ehkä tälläkin pestää sitten HP nää. No. Kun sä oot tussilla päässyt taas leikkiin. Taas piirtelee. Mennään katsoa meikän tempi. Joo, no niin. Mennään. Tää on ihan easy. Tää on helppo. Joo. Jes, no niin kuin huomaatte, että mitä käy, kun koripallo on keskellä karting-juttua, mitä täällä yleensä aina ajoradalla pyörii, niin sitä varten niin meillä on ihan oma paikka sinne, tuolla on tuo rengaspino. Tämä on niin lapsellisen helppo, että tähän onnistuu ihan no-lookkina tuosta pään ylitte. No-lookkina, eli pitäisi saada ykösellä sisään pallo tonne renkaiden keskellä. Sähän oot Sami koripallomiehiä. Joo, tää on ihan, näin me treenattiin joskus silloin 15-vuotiaana. Karting-radalla, tää oli ihan. Koko jengi heitti ykköseen sisään nää putkeen. Mä oon pahoillani, niin tää on sulle se liian. Tää on sulle. Yksi tärkeä kysymys. Onhan noi kitkarenkaat? Ei noin nastat. No mut mennään katsoa. Mennään katsoa se mun temppu. Se on helppo. Toi oli helppo. Tää on kumipalloa. Se on täällä näin. Jaha. Tää on nimittäin helppo. Hyvinkään ABC:n pihalla aikoinaan käyty paljon renkaita potkimassa, niin tässä on vähän sama idea. Tuolla on renkaista tommonen millin tarkka väli ja tästä sitten ykösellä sisään niin kans niinku taaksepäin. Mitä sä sanoit hienosti äsken? No look kick. Elikkä toi pitäisi saada ja tonne. Onks tää sadekelirengas? On. Tää on sadekeli. Joo. Ai se on vielä sadekeli. Joo. Ei tossa ole sit mitään. Joo, se on. Se luisuu. Mutta eikä siinä mitään. Nyt näyttää niin helpolta, että lähdetään suorittamaan. Okei. Okay. Noniin. Nähdään pian. Joo. Se on Max Vartti. Joo. Max Vartti. Aina kun karttirana tulee koripallo vastaan, niin se kannattaa vaan heittää ykkösellä siis. Ei kai siinä sen enempää. Helppo homma. Tyylikkäästi tuli maaliin. Vielä tyylikkäämmin lähe. Watch and learn, Sam Heisenberg and HB. Helppo homma, tosta vaan. Ja sinne menee ykkösellä sisään. Aivan uskomattoman helppoa näin. Näin ne menee. Ei sille voi mitään. Ykkösellä. Tossa. Otetaan puolirenkaan mittaa tuohon sivuun ja laitetaan se sitten. Noin. Se meni sinne. Helppoa. Olipa rankka päivä. Ai. Helppo homma. Vittu hyvä toi tohon. Se on siellä. Noin. Sitten vaan kypärähuppu. Ei muuta kuin tosta noin. Ykkösellä tonne. Yes. Ja sitten ei muuta kuin suosta rampoo tohon. Lepäämään tohon. Se on siellä. Näin se menee. Tätä vaikeaa.
Ykösellä sisään. Sella Laana. Ja tästä. Helppoa.